Täällä on tämmösiä könsikkeitä tänään kamera edessä. Missä ne könsikkeet? Tämmönen. No. Olomala oli häipymässä ja helvettiin tosta, kun se näki, että mä tuun kameran kanssa, se ei halua videolle. Mut Aksu veti pari litsaria. Mä sen sijaan aina niinku pyrin tulemaan videolle. Joo. Vaikka jos niinku mun treeni. Mitä... Aina kun mulla on kamera esillä, sä ilmestyt jostakin. Yleensä se on siinä. Mä yritän vältellä itse. Minkä vuoksi? Sä oot kova tekee. Ei oo mitään näytettävää. Eipä. Sullahan just meistä toinkin näytettävää. Eihän se pointti on näyttää, vaan, ei, niin, vaan tehdä opetusvideoita. Kyllä, me suoritetaan. Niin, miten kisaa ja treenaa. Joo, niin, jos hommat tekee väärin, katsotaan. Et se väärin tee. Jos joku tässä tekee jotain väärin, niin minä. Mä teen eniten näistä. Haksu soveltaa päin helvetti, sitten se on tos lahjattomat treena. No, mutta katsotaan sitten tässä parin vuoden päästä, niin miten pitkälle sillä lahjakkuudella ja muuttuuko sitten tämä mun asenne sitten ja maltan tehdä fiksummin, mutta en mä nyt voi, eikä kukaan nyt voi sanoa, että mä ihan päin vittuu tekisin asioita. No, monia juttuja voisi tehdä hemmetisti paremmin, sen mä myönnän, mutta tämä on niin monen osa-alueen kokonaisuus, että sitten niinku, ja vaikka jonkun osa-alueen tekisi täydellisesti vaikka ravinto, niin että silti siinä on 17 muuta asiaa, ettei se, että sillä saa pääse mihinkään kuntoon. No treeni on nyt kunnossa. Niin, siihen, no treeni on nyt, kun on muita, ketkä vähän hengittelee niskaan. Niin. Tota, ja tota välillä vähän antaa melkein piiskaa. Miten selkä, miltä tuntuu? Tuntuu helvetin hyvältä. Ja tuntuu, että se on myös, eikä pelkästään tunnu, vaan ihan silmin nähden on vähän niin kuin alkanut tulee massaa sinne keskelle. Ja, hyvä. Ja tota, toki nyt kun on löystynyt, niin vähän vaikea sanoa sit sitä niinku, kun ei erotu, mutta kyllä sit selkeästi on massaa tullut selkään, että se on lähtenyt kehittymään. Miten se Olomalan selkeä? No sama paska. Kyllä se nyt on eteenpäin mennyt, että se on vaikea sanoa. Ennen kuin, mulla on vähän se ongelma, että mulla rasva kerääntyy kans selkään. Se erottuvuus kärsii niin paljon siellä. Nyt onneksi vähän dietillä sitten on alkanut pikkasen tulla sinne erottuvuutta. On siellä nyt jotain kehitystä saatu aikaisemmin. Sen näkee sitten kuukauden kahden päästä. Se saattaa tulla silleen, että jos sai pari viikkoa aikaa, että sulla on alkanut kiristyä muut paikat, mutta sitten menee joku pari viikkoa, niin yhtäkkiä selkä onkin ihan erinäköinen. Se lähtee se pieni, tietty kerros. Se kyllä se huomaa sitten varsinkin, kun pyöntö vielä kaventuu niin tuossa noin, niin jos lähtee tuota hyttöön, niin se näyttää ihan erilaiselta sitten taas, nyt kun hierotaan vähän auki, niin tota, no, tänään ei tehdä selkeä, mutta tehdään tänään jalkoja. Kyllä. Se onkin kiva. Aksu tekee hakkia. Joo. Mä teen smittikyykkyä. Mä teen varmaan Aksun kanssa hakkia. Ehkä tuu kyykkää mun kanssa. Mä taidan hyytyä siinä. Niin. Ei, kun siis se pointti on reidet tukko. Siis optimaalisin on se kyykky. Hakki on kakkosvaihtoehto, eli jos haluat tehdä reide kunnolla, tuu siihen kyykkyyn. Sama se. Niin. Hakkia voi tehdä milloin tahansa hyvin yksinäänkin, mutta kyykky, koska meillä on pakko toistoja tänään. Okay. No, sehän passaa. Eli me tehdään 3 pudotussarjaa peräjä. Pakoilla. 4, 6, 8 on ensimmäinen pudotussarja. Onko siinä tarkoitus, että tosi... Että se nelonen on tiukka. Minkälaista kuormaa oli? Semmoisia, että se on ylikuormaa. Eli mun pitää olla jossain hakissa kuin pari sataa. Kyllä. Mennään pakoilla nelonen, pakoilla kutonen, pakoilla kasi. Sitten 2 äijää tekee. Seuraava äijän vuorosta uudestaan tulee 6-80 pudotuksessa. Sitten taas kaikki vetää saman. Viimeinen pudotussarja on 80-12. No. Todennäköisesti 20 kilon pudotuksilla. Se 20 kiloa aika vähän siinä. Se ei voi olla, mutta katsotaan mitä se menee. Mikä on järkevä, mutta kuitenkin. Tämmöinen. Olisiko melkein ehdotus 40 kilon pudotuksen? Se on liikaa, 120 kiloa tippuu silloin. Tai 80 kiloa yhteensä. Niin, no joo. Se on liiku. Jos vaan toistut niin kuin tuplaantuu. Melkein se... Eka pudotus vähän ehkä isompi. Niin, ja sitten sen jälkeen pienempi. Se on niin helppo ottaa vaan sininen pois ja jatkaa. Niin ja sitten niin, totta, mutta sitten saa tehdä, sitten siitä tulee 1 tai 2, mutta sitten tehdään pakkoja. Ei kai se muualta. Ja kyllä niitä sitten tulee, sit kun siinä on levännyt, niin sitten tulee aina toista.
No, se kuitenkin se toinen sarja alkaa, toinen pudotussarja siitä, mikä oli ensimmäinen pudotus. Joo. Eli jos mä otan 180, 60, 40, mä otan 60, 40, 20, 40, 20, 100. Kyykö. Mulla saattaa olla vaan sit, jos mulla on vaikka Goliatin hakki, niin jos mulla on 220, 200, 180, sit lähtee siitä 200, 180, 160. Mutta katsotaan nyt. Mä tein tän viimeksi Vertin kanssa putkeen. Mut mähän voin laittaa punaisiin, niin mä voin tehdä 25 kiloa punaisiin. Voi, ottaa niitä jo. Ois mä tän... Kun siihen Goliattiin, mä oon todennut, se on helpoin mun polville. Toki se on myös, niin kuin sä sanoit, se on vähän kevyempi muutenkin, niin sit siinä saa latoa sitä kuormaa. Niin... Katsotaan, jos mä teen sillä, niin te teette kyykkyä ja... Teettekö te Smithis voi vapaata? Mennään Smithis ja punaisen, niin ollaan lähekkäin. Joo, joo. Saadaan menee tota... Pitää katsoa, mihin asti itse pääsee siinä. Perse pohjaa ja ylös sieltä mennään sitten, että... Yleensä kyykkäillä. Joo. No, mä en ole kuullut eka Smithissä. Varjeppa ja parista. Niin, mä Smithissä niin paljon. Ja sitten se kuitenkin on... Toikin on huono kysymys, miten? Kun sanoin, mä oon pääasiassa tehnyt kumminkin sen tasohakkia ja Smith-kyykkyä nyt on muutaman kerran tässä dietin aikana. 4 treeniä. Missä on ollut Smith-kyykky. Siinäkin on ollut sitten taas isot toistomäärät, että se on ollut niinku 20 settejä ja 15 settejä. Okay. Niin se ei hirveä suuriin painoihin mennä. Ei, ei tietenkään. No tossa tulee 18 toistoa. Ekassa. Niin on. Mut se, että jos mennään johonkin maksimi neloseen, niin se on varmaan vähän se, että laitetaan 20 toista sitten putkeen. Niin. Mä veikkaan, että mennään maksimi kolmonen, jos neljäs on pakko toistua. Sen jälkeen me joudutaan tulee pakolla se kutonenkin ja pakolla se kasi. Ja sitä voi olla, mua vähän kuumottaa suoraan sanottuna noin kuormat, koska mut pitää mennä maltilla kunnon lämmittelyt, eli saattaa mennä parikymmentä minsaa. Kun... No me mennään ylös siinä rauhassa ja kyykkätään. Niin, ja ottaa semmosia lyhyitä sarjoja, just niitä vaikka tai vitosen nousulla tai semmosen kutosen. Mut nyt mekaanista rasitus syödään tänään jalkoihin. On hinkattu semmosia volyymeja välillä. Joo, nyt kuormaa pitää niin saada sitäkin sinne. Varmaan sullekin ihan kiva vaihtelu, kunhan me suojellaan vähän meidän niveliä. Sille ajatuksen voimalla toistemme niveliä. Niin ei meillä kuinkaan sinne käy. Että. Joo. Smith on niin turvallinen kyykkäkki. Eikä se hakki nyt mitenkään erikoinut tehdä isolla, että se jää kun se jää, varsinkin kun lämpenee, niin se on siinä. No lämmittelyt vaan alkuun, että monesti itsellä meneekin aika kauan niissä lämmittelyissä. Että... Fiksuilla ihmisillä menee, sitten tyhmillä menee lyhyt aika, niin menee paikat paskaksi. Helposti välillä menee, jos menee isoihin kuormiin, niin se 30-40 minuuttia mulla on lämmittelyä, että saa noin polvet kunnolla lämpimässä. 30-40 kiloa kerralla lämpärisarjassa, sillä se menee normaalisti. Niin. Penkissä oli siniset, kaksi sinistä ja neljä sinistä. Ja kolme sinistä ja neljä sinistä ja sitten tehtiin sarja. Mulla oli jo, silloin kun mä kyykkäilin, just mun saattoi olla, että mulla oli yksi joku, siis ennen kuin mun lonkka leikattiin ja se meni paskaksi, just silleen, että 60, 100, 140 ja sitten olikin jo 170. Tai siis, että niinku, ja sit mä en tehnyt mitään kardia, mitään niinku kehonpainokyykkyä. Mä tein vaan muutaman toista 60, 100, 140, sit kova sarja. Ja sit niinku, ai vittu sattuu lonkkaa, kun mä pompautan tuolta ihan perse niinku tyyli osumaahan ja pompautan sieltä sen paino ylös ja niin ai vittu, että sattuu lonkkaa. No mut tehdään väkisin vielä 5 sarjaa lisää, sit niinku kipuu vastaan. Kyllä se lämpenee. Se on niin, kyllä se lämpenee ja kyllä sitä pystyy tekemään, kyllä ne lihakset siinä teki duunia, mut sitten kun kipu on jatkunut niinku yli vuoden ajan, niin sitten alkoi vähän huolestuttaa, että pahentui koko ajan. Kyllä se jossain vaiheessa sit rupeaa. Joo. Onks tuo kahvi? Ei siellä taidu olla ja me oltiin niin laiskoja, niin me ei jaksettu pistää tulemaan. Sitten kun tuolla tos kuitenkin kofeiiniin niinku... Koffisponsori. No, sit me varmaan pyöräytetään kamera kerran ympäri tällä ja näin. No niin. Mä haluaisin, että menis kerralla suoraan kohilleen takaisin. Ei melkein. Ei, vähän lujempaa. Varoittei se kohan. Noniin. Ohi, meni aksu. Pullon pyöritystä. Totuus. Vielä eikö vähän. Tehtävä? Mä en kerro teille mitään salaa.
Siellä olisi tullut heti semmoista kysymystä. Mä en osaa transitiotakaan tehdä koneella, mä teen transitiot tällä enää. Anyways, me lähdetään tekemään jalkoja. 3 pudotussarjaa peräjiä. Sen jälkeen katsotaan, tehdäänkö enää yhtään mitään, koska meillä on mekaaninen kuorma tänään pointtina. Meillä ei tässä sekoittaa sinne mitään kuorpäästä eikä mitään muutakaan hölmöä. Ehkä ojennellaan vähän. Joo. Lähdetään kotiin. Sitten kun Mike on lähtenyt, me treenataan salaa vielä tuntia. Arnolta. Te voitte tehdä. Noi. Mä oon palautumassa. Niin. Me aiheutetaan kataboliaa, kun sä oot jo anabolisessa tilassa. Huomenna on takareisien vuoro. Me lämmitellään aksulla huomiseksi. Joo. Ai huomenna takareisi vai mitä? Huomenna takareisi, joo. Hyvä, että joo, joo, joo. Olihan niin 2 päivää putkeen voi niin takareisiä treenata. Huomenna takareiskojen vuoro sitten. Tänään tehdään nää. Oliko hyvä reeni? Ja sit otetaan lepo lauantaina. Se on semmonen sun light days. What I do, some kind of tampons, sanoi toi Prince Warren. Siihen voidaankin lopettaa intro ja lähteä treenaamaan. No niin. Aksu ei voi tehdä nyt, sillä toi vaivaa toi lonkka, joten me jatketaan Jarnon kanssa täällä. Kokeilla. Eli 3 pudotussarjaa peräjiä. Lähdetään sulla 140, toistot on 4, 6, 8. Pakoilla täyteen kaikki. Sitten mä teen sen jälkeen 180, 60, 40. Sitten me tiputetaan yksi alempaa, sama homma. Mä heitän tohon kameran kytikselle, että ei se mitään. Mä pidän sen liikkeessä, niin ei oo hätä. Sit vaan. Thank you.
Sitten mennään.
Thank you.
No jatketaan täällä hyvin ankeasti oranssin seinän edessä. 70-lukumainen kuva. Me päästiin se läpi. Joo, se meni yllättävän hyvinkin. Miltä tuntui? Vittumaiselta? Vittumaiselta. Tosi hevihän se oli. Ja mentiin aika isoihin painoihin, etten mä tollasia kuormia taas se mittikyykössä liikuttanut aikoihin. Tai no, en ole oikeastaan kuin yhden sarjan ottanut elämäni aikana 160. Ja sekin oli silloin paksussa kunnossa. Joo, ja mä pistin sut tekemään tuolla jalat aika suoraan alhaalla. Niin, joo. Ja nyt otin tosi kapealla siinä niin vielä. Kyllä. Sen sai kyllä pidettyä aika hyvin tuolla etureidellä. Kyllä se persekin siinä ottaa osumaan, mutta kyllä se nyt meni etureisille paljon paremmin, mitä se aikaisemmin on mennyt. Ja onhan se kumma, kun viimeisessä sarjassa oli 30 toistoa, että se ei ottaisi mihinkään muualle, jossa alla on 2 pudotussarjaa. Niin. Joo, niin viimeisessä pudotussarjassa on 30 toistoa yhteensä, niin on se kumma, että se ei vielä tekisi viimeiset toistot reisillä pelkästään. Niin kyllä siinä valitettavasti menee vähän ohi, mutta silloin saadaan vailuuden reidellä. Joo, mutta oli se niin kuin sellainen fiilis ton kyykkösettien jälkeen, että ei tossa nyt hirveästi enää virtaa ollut sitten niin kuin mitään muutakaan. Että aikamoinen pääjumi tossa tuli. Kyllä se huomaa. Ja tää on monelle se, kun on kokenut reenaa ja tietää. Kyllä se kehon signaalit on joskus hyvin häilyviä. Mutta täytyy sanoa, että kyllä tossa huomasi sen viimeisen jälkeen, ei nyt oikeasti tarvitse tehdä enempää jaloille. Kyllä se ilmoittaa jotenkin oudosti sieltä niin kuin päästä ja reisistä ja viestittää, että hei, kaikki mitä teet ei koskaan mene näin kovaksi tässä reilissä, mitä äsken tehtiin, joten turha lätkyttää alemmalla teholla enää mitään sinne. Niin, se on ehkä nyt muutaman koukistussarjan pystynyt vetämään, mutta ei se irti ole saanut enää niin paljon siitä. Että vähän nyt pohkeita tuohon loppuun, mutta se oli sitten siinä, että ei se vaan enää sitten pää mukana noiden jälkeen, että oli sen verran kovia. Settejä, kyllä. Kiitoksia hirveästi, kun Aksulla nyt meni, toi, sillä vaivasi jo vähän aikaisemmin toi reiden tuosta, onko se nyt loitontajissa joku? Joo, ja sitten se lonkka vaivasi, että se oli muljahtanut siinä. Niin, se meni kesken, Aksu lämmitteli 200 hakissa ihan hyvin ilman ongelmia, sitten siihen lämmittelyssä alkoi taas kiusaamaan, niin sitten lopetettiin siihen, niin Aksun osalta toi reini. Mutta herra Olomala tuli sitten mun kanssa kuitenkin, kuten sovittiin tekemään, ja se auttoi minuakin. Yksin noita on tosi vaikea saada menee läpi henkisesti. On se, kun se tuntuu, periaatteessa ensimmäinen sarja vielä tuntui suht silleen iisiltä, mutta sitten kun ne toistomäärät kasvaa vaan siinä koko ajan, niin se, kun se keuhkot rupeaa hajoa siinä, niin kyllä siinä on pää kovilla sitten taas. Kyllä siinä monta kertaa tulee monta semmoista mutkan haaraa, että tosta lähdetään kotiin ja tosta mennään sarja loppuun asti. Siinä tulee niitä risteyksiä, tulee aika monta pääsisää, että vittuu tekisi meidän lopettaa. Joo, siis eihän noita samalla tavalla pystyisi yksin vetää sitten tietenkään noin kovaa. Että kyllä se aina se hyvä treenikaveri sitten siinä, niin että saa tsempattua sitten niitä ja kaivettua niitä toistoja sitten. Että ja tää reeni on semmoinen, että aloittelijat pysykää helvetin kaukana sitten näistä. Nämä ei ole todellakaan tarkoitettu semmoisille, jotka ei ole harjoittanut pitkään ja haastavasti jalkoja. Näissä on erittäin suuret riskit saada aikaa enemmän hyötyä kuin haittaa. Anteeksi, toisinpäin, enemmän haittaa kuin niin, enemmän haittaa kuin hyötyä. Niin. Joo, siis kyllä toi on niin kova sitten taas, kun mennään noihin maksimitoistoihin ja sitten maksimirautoihin muutenkin. Ja pakkotoistoja päälle. Pakkotoistoja päälle siihen, niin kyllä ne on niin sen verran kovia sitten taas tuossa noin. Mutta kiva vaihtelu mullekin, että kun on tottunut tekemään paljon noita yli 10 toistoja, periaatteessa kyykössäkin olen nyt viime aikoina tehnyt aika paljon yli 15 toistoa, 20 toistoa, niin tämä oli sitten ihan päinvastainen treeni taas. Tämä oli, itse asiassa tässä tehtiin suht paljon toistoja isommilla kuormilla vaan, niin käyttämällä tiputussarjoja apuna ja pakkotoistoja.
Et eihän tässä nyt tietenkään periaatteessa missään kovia vitosia 10 kappaletta tehty, vaan kyllä me hapotettuilla lihaksella tehtiin pidempiä 12 lopussa vielä. Että... Mutta sen verran kovemmilla kuormilla sitten. Joo, se oli niin. Ja sitten kumminkin ne pudotukset oli huomattavasti pienempiä sitten niin loppujen lopuksi, ettei se 20 kiloa tuntu. No ei sitä huomannut oikeastaan siinä sen pari ekan toiston jälkeen, että sitten se paino taas saman verran. Joo, mutta se on juuri sen verran pudotusta, että ne pari ekstra toistoa sieltä saa revittyä. Mm. Mutta jos tän joku nyt, joka on tehnyt vähän kovempia alkareen ja haluaa tehdä, niin suosittelen 30 kilon pudotuksia suosilla. Joo, kyllä. Ei 40, se on ehkä liian helppo. Kuitenkin ne pitäisi olla semmoisia, että ne on oikeasti työsarjoja, ne on oikeasti kovia maksimisarjoja ne kaikki. Tosi jälkikäteen, niin kun siinä ennen treeniä, niin miettii, että niin kuin, olisiko se 30-40 kiloa hyvä siihen pudotus, mutta kyllä sitten niin näin jälkikäteen niin ajateltu, että kyllä se 20 oli just sellainen sopiva, että pystyy niitä pakkoja antaa sit siinä, niin, ja kyllä, se ei mene kumminkaan niin pahasti yli. Ei sillä lailla, että esimerkiksi niin mitä mä siinä jeesasin, niin sanotaanko, että 3-4 meni jo itse aina joka sarjassa hyvin, sit mä autoin lievästi lisää. Lähinnä se, että niinku noista kylistäkin kun auttaa sinänsä, että pitää sen paketin kasassa jämptinä, niin se auttoi jo tosi paljon. Joo, että se on, kun se pudotus oli 20 kiloa, niin se mekaaninen kuorma pysyi suht kovana siellä, plus me oltiin tarpeeksi lähellä sitä maksimia silti sen pudotuksen jälkeen, joka pointti on se, että me lyödään siihen 3 sarjaa, jossa me taotaan koko ajan päälle 80% tehoissa, niin koko pudotussarjan loppuun asti 3 kertaa, niin silloin me liikutaan alueella, missä joka toistossa ollaan sieltä yli aika helvetin paljon yli 50% päälle tehoissa. No ollaan joo. Että... Ei ole niinku semmoista, normaali 20 sarjaa on kumuloituvaa, jossa se alkaa olemaan 10 jälkeen ilkeitä, mutta meidän pudotukset kumuloi sen niin, että se oli ensimmäistä toistosta lähtien todella raskasta, se, ja sitten me kaivetaan sieltä se 12 vielä viimeisessäkin. No, niin se on... Toistojen arvokkuus niin sanotusti rasituksen kannalta on korkeampi tämmöisissä kuin yhdessä pitkässä sarjassa. Joo. Sen takia ne on omalla tavallaan haastavia tehdä. Mutta en suosittele yksin kyllä lähteä tekemään. Ei kannata. Joo. Ja muutenkin niin yhden pudotuksen ottaa. Kyykkypudotukset on muutenkin aika hullua tekemistä. Ja ottaa yhdellä pudotuksella lisää ensi kerralla siihen yhden lisää. Joo, ehdottomasti. Niin, ja tekee sillä niin, että ei se... tarvii ensimmäisenä tehdä 3. Ja jos kova jätkä nauraa tälle, tehkää 5 sitten. Joo, ja sitten vaikka se nyt sattuisi videolla näyttää ehkä helpolta sinänsä ja paperilla kuulostaa helpolta, niin kun kokeilee sitten itse, niin kyllä se niin kuin yllättää sitten, että kuinka kovaksi se menee sitten siinä loppuvaiheessa. Että, jo sen ensimmäisen pudotuksen jälkeen, että vaikka siinä tehdään vaan sen 4 niin sanotusti, niin kyllä se 6. Siitä saattaa se ensimmäinen toisto tai jopa toinen toisto tulla helposti, mutta sitten se iskee kyllä se seinä vastaan ihan yhtäkkiä. Se viimeinen 8 oli niinku aika tuskan. Se oli ilkeä sitten se toisen setin 6-8-10. Niin me liikutaan kuitenkin 6 20 kiloa alemmalla hirveän pudotuksen jälkeen. Niin siinä on niinku, se voi näyttää paperilla isolta, se ei todellakaan käytännössä ole. Että... Joo, et vaikka on mukamas lyhyitä sarjoja, niin kyllä se kumuloitu niin paljon sitten siinä, niin, että kun sitä kuormaa on siellä niskassa, niin se hajoaa sitten niinku ihan koko kroppa kyllä. Mut me mentiin hienosti läpi ja kumpikin jaloillaan omilla tolpillaan käveli tänne respaan. Ja... Joo. Kiitoksia ihan hirvittävästi. Me tehdään ensi kerralla joskus, kun me taas kerätään, niin... Keksitään vaikka selälle sitten toi kivaa. Mulla on siihenkin mukavia ideoita. Niin ei vastaavia sairaita vetoja, mutta muuten hyviä tehokkaita reenejä. Niin. Eletään kimpassa nauhalle taas joskus. Kiitoksia tästä ja palautta. Kiitos paljon.